Jaa, aamupala on valmis. Olahan tulla, että et myöhästy koulusta. Oliko täällä se matikko tänään vai huomenna? Joo, tänään. Siellä on muuten 25 asetta pakkasta, niin että pukeut kunnolla, ettei paleilu. Joo. Mun pitää lähteä töihin. Tässä on sulle näitä lämpimiä vaatteita. Puhuit nämä niin, et paleilu. Hauska päivä. Heippa. Hei iskä, täällä on sika kylmä, musta tuota mä jäädyn. Voit sulla hakee mut. Onhan sulla nyt varmasti lämmintä päällä. Joo on.